moikka taas kaikille! Jatketaanpa taas näiden Lego minifigures-pussien availuita. Jälleen kerran olen hankkinut taas kaksi keltaista pussukkaa. Katsotaanpas, mitä sieltä tänään tulee. Ups, onnistui rikkomaan tuon esitteen. No, ei se haittaa. No niin, sieltähän tuli tuo jousipyssymies. Muistuttaa muuten vähän Robin Hoodia. Kurkkasinpa taas tuonne Legon nettisivuille. Siellä mainittiin, että tämä nimi on Kelmi. Siellä sanotaan, että hän ei vastaa kenellekään kuningattarelle, kuninkaalle tai lordille. Lisäksi hän kuuluu pelättyjen lainsuojattomien joukkoon. Kauhean sankarimainen tämä tyyppi ei taida olla, sillä hän ei uhrautuisi kenenkään puolesta. Tai ainakaan pelastaisi ketään. Mutta sitten siellä sanotaan, että on hän kerran käyttänyt jousipyssyä johonkin hyvään tarkoitukseen. Vaikkei kylläkään myönnä sitä. Ihan hyvän tahtoiselta tämä heppu minusta vaikuttaa, tosin tuo huppu tekee vähän pelottavan näköiseksi. Noin, nyt tämä hahmo alkaa valmistua. Laitetaanpa tuosta jousi vielä käteen. Ja siinä meillä on Kelmi. Pyöräytänpä tuota vähän ympäri. Tässäkin hahmossa on muuten aika paljon näitä yksityiskohtia. Tuolla sillä on tommonen reppu, missä on noita jousia. Ja tuossa edessä kun katsoo, niin näkyy tommonen sudenkuva. Sitten sillä on tommonen liivi ja vyö ja mikäs tuossa, onko se huivi? Näytänpä sen vielä tuosta esitteestä. Eli tuossa hahmo numero 11, laitetaanpa siihen nyt ruksi. Sattuipa nyt huono kynä matkaan. Mutta siinä se nyt on. Seuraavan pussin kimppuun. Mitäköhän tämä pitää sisällään? Käteen ainakin tuntuu, että on paljon osia. Mikäs hahmo? Hei, tuolla on tuo koira! Ja tuo on varmaan hänen omistajansa. Kyllä, aivan oikein. Lueskelin tuolta, että tämä on koiranäyttelyn voittaja. Legon sivuilla sanotaan, että hänelle on kaikkein tärkeintä tämä oma rotupiski. Sillehän tietysti sitten pitää ostaa kaikki kehutuimmat lelut ja herkut ja opettaa uusia temppuja. Joo, onhan tuossa koirassa voittaja-ainesta. Söpön näköinen haueli. Mukava lisä niiden muidenkin koirien joukkoon. Aika monethan noista Legon koirista ovat vähän semmoisia isompikokoisia. Tämä taitaa olla pikkuinen terrieri. Noin, mutta nyt tällä voittajalla on tuo pystikin kädessä. Kumpikohan tuosta pystistä on iloisempi, koira vai tuo omistaja? Luulenpa, että omistaja. Mutta luulenpa, että tälle pikku murrelle kyllä kelpaa tuo luu, mikä tämän omistajan taskussa sojottaa. Näin, käännänpä vähän ympäri. Mukavan erinäköinen hahmo mielestäni. Tuossa näette tuon luun ja sitten vielä tuo sininen rusetti. Mutta tällaisia hahmoja tuli tällä kertaa. Hahmot ovat hassun eri pariset, mutta sehän ei haittaa. Ruksitaanpas tuonne vielä tuo. Ai niin, ja näytänpä muuten lähikuvasta vielä tuon koiranäyttelyn voittajan. Tuossa. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Heippa! Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Heippa!